Ai ai. Ei ihan arvannut. Se oli toinen kaato oli jo tänään. Pooris kaato, nyt kotona lähtis. Tekee noita valehyökkäyksiä tosi rajuja. Hop. Hyvä. Ota luokse vaan. Nerä, tulet. Nerä, tulet. Hyvä. Susi lähtee meinaa. Kyllä. Susi meni nyt parkkiin. Ei tule. Se tulee kun kunnon saalista ja ihan täysillä, niin kuin näet. Joo, ei siinä. Ja sun pitää ruveta syömään enemmän, että sä pysyt pystyskoina. Varmaankin ei riitä tää meikäläisen. 105 kiloa ei riitä. Pooris tänä aamuna nappas sillä, kun mä päästin tämän. Mä tiedän, että tää vetää niin älyttömästi. Joo. Niin mulla oli auto, kaikki luukut auki. Päästin sen tarhasta irti vaan. Joo. Mä tiedän, että se menee sinne kyytiin, kun se haluaa mukaan. Ja Pooris oli mulla taluttimessa ja vielä lyhyessä kiinni, niin se vaan otti askeleita eteenpäin. Se veti mut hankeen. Mun piti päästä se irti, kun mä haluan, että ranne lähtee. Mä ajattelin, että se on toinen kaata tänä päivänä minun. Pitää tuo paino sinne 150 kiloa. Kyllä varmaan, ei se kyllä lähtee nimittäin niin. Heilahtaa mies, että... Hyvä. Mennään toiseen yhteen, tää oli aika vakuuttava. Ei semmonen kun se on, niin semmonen elukka se. No. Ei. Oli ihan semmonen. Semmonen oli se. Pitää muistaa, että toihan toimii just silleen, niin kuin se kyllä kuuluu tehdäkin. Se on niin raju toi hyökkäys, että ei jää yhtään susi odottamaan. Silloin niin. Mennään sudella kiire keretä alta pois. Siinä kyllä se liikahtaa, niin se on... Kyllähän se tää aikamainen näkyy siellä pihassa kuitenkin. Niin eihän se tuo Pooris ihan kaikkia pompota ja muuten. Ja sillä se on varmaan tää niin ihastuksen kohde, kun se on... huomannut minkälainen sitä yritettää ja vähän leikkiäkin joskus sen kanssa. Tätä ei kiinnosta enää sellaiset tippaakaan. Joo. Pooris on vielä... Toisella puolella on se sun liina. Ai niin, se oli tää. Niin. Se oli niin... Tulehan Nera. Neraa tyttö, niin. Niin. Polvet auki ja käsi kipeänä. Joo, se ranteen vetäs aamulla, niin... Niin tossakin, vaikka sä tiedät, niin silti se... Ei sinä kerkii tehdä, kun sinä yrittää ottaa askeleita. No. Vielä senkin yritti, se vielä huonontaa, kun ottaa askelva, niin silloin lähti. Sit on kuin palleriina ja sit ollaan nurin. Joo niin. Semmonen tytteli oot sinä.